lähemmästi kuulee. Joka on sokerista. Mä ymmärrän, mutta mun mielestä tää ei oo sateista. Papereita. No niin, miltäs tuntuu, tuliko mitään yllätyksiä? Itse asiassa tuli. Ajaa, mikä siinä yllätti? Itsensä puolustaminen ja miten se... On murjapeto heräsi. Niin. Joo. Sieltä löytyi kohtuullisen verran ihan mukavasti. No niin. Joo, katsotaan kohta kohdalta. Aloitetaan täältä toimintakyvystä. Miten koira täällä toimii näitä pelotteita vastaan ja kuinka rohkea se on. Plus 1 kohtuullinen. Keltahan se ratkaisi tosi hyvin. Pimeässä sitten vähän haettiin sitä kovuutta, miten kova se on, niin pikkasen siellä sitten kolistaa siihen harjaparkkoon, niin sitten alkoi se pehmeys. Siellä näkyy silläkin, että se kyllä oli kauhean utelias ja siellä lähti tutkimaan, mutta sitten pikkasen se pehmeys siellä vaikuttaa. Sitten terävyys, mitä nahkasi puolustaa itseään ja palautuu siitä. Jos 3 kuukausia niin jäljellä jää, se reagoi heti ja palautuu sen tilanteen jälkeen. Puolustushalu, puolustaa itseään siellä laumalla, jolla piilostavuutta heti reagoi siellä ja taistelee siinä. Sitten taistelun halu. Katsotaan tietysti alussa tää leikkiminen ja koko testin ajan seurataan. Niin 3 suuri. Se on vähän yläkanttiin, että se on siellä kohtuullisen suuren välissä. No, niin palluskoirilta haettaisiin enemmän sitä ihanteellista, että se puree kovaa ja rauhallisesti. Niin hän nukkui siinä, mutta se sitten muuten näissä osioissa taisteli. Se taisteli niinku vartalolla. Joo. Sitten hermorakenne. Plus 1 hieman rauhaton. Siellä näkyy. Temperamentti. Joo, temperamentti. Plus 1 erittäin vilkas. Just se huomioitu nopeus. Reagoi. Kerkee tehdä kaiken näköistä tässä välillä ja sitten taas keskittyy hyvin. Kovuus plus 1 hieman pehmeä. Näitten, jos katsotaan tuolla haalarilla ja kynnyrillä ja koko tämän testin ajan, niin tuolla ei nähty niin. Se vaikutti, että siellä on sitä kovuutta, mutta sitten tosiaan pimeässä haluttiin sitä testata ja niin harjoittaa. Ja kyllä siihen esimerkiksi tuossa rätilläkin vähän väisti. Joo. Niin hienosti, että piti tulee niin tuolta luoksepäästävyys plus 3 hyvän tapaa luoksepäästävä avoin. Tosi hyvin. Niin suhtautuva eikä missään jälkitilanteessa näy mitään, että siellä on epävarmuutta ihmisten kanssa. Ja sitten laukausvarma. Pluspisteitä saatiin 154 ja yhtään ei miinuksia. Pisteitä 154. Tosiaan kannattaa näitä ruksin paikat näissä laatikoissa, mitkä merkitsee, että niitä katsoo eikä niitä kokonaispisteitä. Tosi hyvä koira. Pakkaus. Kannattaa ottaa povariin, ei kastu.